Huomenta, kuulkaa. Hante 2. Huomenta vaan, Sir Irstas. Sir Sika. Läm hiljaa. Hamilton Jones, miksi ovi oli puolittain auki? No kun me osasimme puolittain odottaa teitä. Pää! Kuunnelkaas nyt tarkasti. Minulla on tärkeitä uutisia, jotka koskevat teitä kaikkia. Kysymys on tehokkuudesta. Jaa, tehokkuudesta. No miten se meihin liittyy? Valtiovirastoissa ryhdytään kampanjaan työtehon kohottamiseksi. Tehtäviä rationalisoidaan ja henkilökuntaa karsitaan ankaralla kädellä. Monista virkamiehistä tulee tarpeettomia. Melko moni tulee menettämään työpaikkansa, etenkin vanhemmat virkamiehet saavat väistyä ja tehdä tilaa nuoremmille. Te osaatte varmasti nauttia eläkepäivistä. Teillähän on niin paljon harrastuksia. Viini, naiset ja kai te jonkun laulunkin osaatte. Milloin te lähdette, Sir Henry? Soitanko minä taksi? Mitä holloja? Eihän minä mihinkään lähde. Minä joudun uhraamaan yhden työntekijän. Nimittäin teidät, Hamilton Jones. Mitä? Minutko? Minäkö muka tarpeeton? Nytkö minut viskataan kylmästi tunkiolle niin kuin vanha saapas? Eipä yhtään liian aikaisin. Pohja on kulunut puhki jo ajat sitten. Hamilton Jones, minähän juuri sanoin, että vanhemmat virkamiehet saavat väistyä. Mutta enhän minä olen vanha, minä olen mies parhaassa iässään. No niin, no vuosi sinne takapäin. Roskaa, teidän parhaat vuotenne ovat takanapäin, jos niitä nyt koskaan olikaan. Nykyaikaisissa valtiovirastoissa tarvitaan huipulle nuorta verta. Saanko minä kenties hänen paikkansa? Tekö, läm, mikä röyhkeys. Kiitoksia, Sir Henry. Te ette saa Hamilton Jonesin paikkaa. Te jatkatte nykyisessä tehtävässänne. Hamilton Jones vaihdetaan tietokoneeseen. Tietokone ei voi mitenkään pystyä samaan kuin minä olen virkaurallani pystynyt. Niin mekin toivomme. Ensinnäkään tietokone ei hiippaile kotiin, kun kello lyö 3. Sir Henry, minä olen tyrmistynyt. Tietenkään me emme tahdo tuottaa teille kohtuuttomia hankaluuksia. Saatte riittävästi irtisanomisaikaa niin, että ehditte hankkia uuden työpaikan. Ai minä saan riittävästi irtisanomisaikaa. Luonnollisesti. Tarkalleen sanottuna 3,5 päivää. 3,5 päivää? Uuden työpaikan hankkimiseen? Paitsi tietenkin, jos te päätätte vetäytyä eläkkeelle ja elää säästöillänne. Millä ihmeen säästöillä? Onhan sinulla 27 puntaa säästökassassa. Hauskaa, että te tajuatte tilanteen, Hamilton Jones. Meistä on tietenkin kamalan ikävää luopua teistä. Siinähän te olette. Olisi minä voinut vähän kauemmin odottaa. Kai te tajuatte, että tämä palkkafiasko on saattanut koko osaston naurunalaiseksi. Juu, selvä se, Sir Henry. Erittäin valitettava tapaus. En ollenkaan ihmettele, että te olette vihainen. Vai vihainen? Minä olen haljata raivosta. Nyt tämä putiikki pannaan järjestykseen. Sekaannuksen aiheuttaja saa lähtöpassit. Tietokone ei lähde minnekään, mutta te lähdette ja kauas sittenkin. Mutta Sir Henry, sotkun aiheutti tietokone, en minä. Ei suinkaan. Tietokone ei aiheuttanut, vaan mies sen takana. Te olette se mies tietokoneen takana. Tietokoneet ovat vain koneita. Ne eivät koskaan erehdy. Virheitä tekevät niiden käyttäjät. Kun koneeseen syötetään roskaa, se suoltaa ulos sieltä sitä roskaa. Katsokaas vaan papereitanne. Minulla on erinomaiset paperit. Vielä 100 vuoden päästä ihmiset sanovat kulkiessaan tämän talon ohi. Richard Lamb työskenteli täällä. Ei tarvitse odottaa 100 vuotta, niin ne sanovat jo huomenna. Hyvänen aika. Ette kai te aio erottaa Mr. Lämmin? En. Silloin hänelle pitäisi maksaa erorahaa. Minä siirrän hänet arkistonhoitajaksi Välimakiin. Tarkalleen sanottuna ulkohepriineille. Mutta Sir Henry, onkohan se ihan reilusti tehty? Mitä hittoa te täällä teette, Hamilton Jones? No minä tulin hoitamaan ruukkukasvini kotiin. Hoitakaa se sitten ja sassi ja hoitakaa samalla itsenne ulos tästä talosta. Sir Henry, Lämin puolustukseksi minun on sanottava, että hän ei ole saanut ATK-alan koulutusta. Älkää nyt hepsikö. Koulutusta. Ei tietokoneen ohjelmoimiseen mitään koulutusta tarvita. Siihen pystyy kuka tahansa tavallinen tollo. Sittenhän tekin pystytte. Ilman muuta. Mikäs projekti teillä on meneillään? Se valtiovarainministeriön tehtävä, jonka minä sain teiltä viime viikolla. Aha, siis se. Rahan uudistussuunnitelma. Mitäs kummaa se tarkoittaa? Asia kun ei kuulu teille, Hamilton Jones. Kiitos. Niin, tehän ette enää ole valtion palveluksessa. Mutta jos teidän nyt täytyy välttämättä tietää, niin valtiovarainministeriössä ollaan sitä mieltä, että nykyiset 10 pennin kolikot ovat hiukan liian pieniä. Ja punnan seteli, sehän on turhan lerppu. Siis 10% lisää kokoa joka suhteessa. Tietokoneen on määrä nyt laskea kunkin rahan tarkka koko. Minäpäs näytän teille, miten helposti asia hoituu. No nyt minä ensin painan tätä valitsin nappia. Kääntäkääs kytkintä sieltä omasta päästänne.
Ei minulla ole kytkintä omassa päässäni. Ääliö. Tietokonekytkintä sitä teidän puoleisestanne päästä. Niin tietysti. Jopas minä nyt. Ja nyt minä syötän tiedot. Tiedot vastaan otettu. Että kuinka? Toistan, tiedot vastaan otettu. Tässä hommassa ei tarvita muuta kuin hiukan tervettä talonpoikaisjärkeä. Enhän minäkään mikään nero ole. Osuitte naulan kantaan. Minä en tahdo, että kukaan pääsee peukaloimaan tietokonetta. Miss Muffin, katsokaa, että kaapin ovi pysyy kiinni. Ai se läpysee, Henry. Ja te, Läm, te tulette minun mukaani, niin tilataan teille nyt ne matkaliput samalla sinne Pälimäkiin. Toisesta luokasta tietenkin, jollei nyt halvempaa vaihtoehtoa ole. Tämä huone muutetaan nyt sitten henkilökunnan käymäläksi. Ennen täällä istui pari tyhjän toimittajaa, mutta nyt minä olen päässyt heistä, joten... Päivää, Sir Henry. Kuinka voi? Hetkinen. Miksi te kaksi lorvitte vielä täällä? Läm! Minähän passitin teidät Välimäkiin. Ja teidät Hamilton Sons, minähän erotin teidät monta viikkoa sitten. Me tiesimme, että näissä olosuhteissa te tahdotte meidät takaisin. Missä ihmeen olosuhteissa? Teitä minä en huolisi takaisin, vaikka teidät tuotaisiin hopea tarjottimilla kultaa omenat suussa. No, mutta Sir Henry, tottahan tämä rahan uudistusfiasko kai sen Mikä tällä fiasko? Rahan uudistus ei ollut mikään fiasko. Rahan uudistus oli riemuvoitto. Voi pyhä jysäys. Ettekö te kaksi ole vieläkään häipyneet? No me ajattelimme juoda jäähyväisiksi viimeisen kupillisen teetä. Kuten jo sanoin, Wilkins, te olette tästä lähin sitten vastuussa tietokoneiden huollosta. Tuliko selväksi? Kyllä. Puhuitteko te tietokoneiden huollosta monikossa, Sir Henry? Tarkoittaako se, että niitä on enemmän kuin yksi? Sitä se nimenomaan tarkoittaa. Ensimmäisestä tuli niin valtava menestys, että viime viikolla tänne asennettiin toinen. Nyt erikoisosastovirkailijoina toimivat tietokoneet. Samaan tapaan kuin Läm ja Hamilton Jones aikoinaan, tai siis aivan eri tapaan. Sillä tavoin, kun heidän olisi pitänyt toimia, jos heistä olisi ollut johonkin. Patalaisko ja tyhjän toimittajia molemmat. Läm ei koskaan edes tiennyt, mitä hän ei tiennyt. Mitä? Hamilton Jones taas ei tehnyt muuta kuin kyttäsi tilaisuutta livahtaa klubilleen. Miss Muffin, avatkaa ovi, niin minä näytän Wilkinsille. Kuunnelkaa, kuinka ne surisivat ahkerasti kuin työmehiläiset. Tahdon teetä. Hops. Hei, katso. Nyt tuli Sir Henry. Se karmea vanha kuvatus. Voi hyvä Sylvi. Juuri kun minä ajattelin livahtaa klubille. Myrsky ja mylväys. Kuulinko minä oikein? Kas päivää, Sir Karmea. Siis tarkoitan Sir Kuvatus. 1000 tulimmaista! Tietokoneet on turmeltu. Jopas. Tämän huoneen saastainen ilmapiiri on ne turmellut. Nehän ovat pilalla. Tahdon teetä. Ei hätä ole tämän näköinen, Sir Henry. Heittäkää tietokoneet pellolle, niin me tulemme takaisin. Niin, meillä on sentään käytöstavat tallella. Ja käyttökustannuksetkin ovat alhaisemmat kuin tietokoneilla. Ottakaa takaisin, Sir Henry. Minä tahdon olla tietokoneen tilalla, Sir Henry. Minä tahdon olla tietokoneen tilalla, Sir Henry. Hamilton Jones ja Läm. Klub. Ette kai te yritä livistää töistä? Emme nyt enää. Hyvä. Oletan, että olette hoitaneet ne ilmailualan työt. Toin teille toisen pikkuhomman. Kiitos kovasti. Ettei käy niin kuin sanallasku sanoo piru, kiittää kuin laiska niittää. Harvoin teiltä saa kiitosta. Mitä? Yritin vain lainata Lämiltä viitosta. Ajaa. Kysymys on tällä kertaa rautateistä. Junien tulevaisuus huolestuttaa. Voi, ehkä veturit pitäisi panna uudelleen koulutukseen. Valtion rautateillä on hirveitä taloudellisia ongelmia ja pääjohtaja pyysi meiltä apua. Kumpa minä voisin auttaa? Mutta minulla on vain 10 penniä ja sen pitäisi riittää palkkapäivään asti. Pää kiinni, Läm. Antakaa kun puhun loppuun. Pääjohtaja kaipaa ideoita siitä, miten voisimme säästää kustannuksia ja parantaa rautateiden imagoa. Olen usein ajatellut, että imago paranisi, jos aikataulut lakkautettaisiin. Lakkautettaisiin aikataulut, mitä hyötyä siitä olisi? No junat voisivat myöhästyä vaikka kuinka paljon, eikä kukaan huomasi mitään. Älkää nyt puhuko hulluja, täysin älytön ajatus. Ja tämän vuoden aikataulut on jo painettu. Aha, no ei voi mitään. Jos tätä rataa jatketaan, ollaan pian konkurssissa. Minä luulin, että rataosuuksia suljetaan eikä jatketa. Nimenomaan. On otettava kirves kauniiseen käteen.
Olisi lusikalle töitä vai? Ensimmäiseksi te lähdette tarkastamaan Luoteis-Englannin rataverkkoa. Tarkastamaan Luoteis-Englannin rataverkostoa. Käytte joka asemalla ja tutkitte, mitkä linjat ovat taloudellisesti kannattavia ja mitkä eivät. Mitkä linjat ovat taloudellisesti kannattavia ja mitkä eivät. Älkää nyt toistako joka sanaa, jonka sanon. Ärsyttävä tapa. Ärsyttävä. Anteeksi, Sir Henry. Linjoja täytyy supistaa. Niin paljon, että säästyy 150 miljoonaa puntaa. 150 miljoonaa! Ja sitten toiseen asiaan. Rautatiet järjestää suuren näyttelyn esitelläkseen yleisölle laajenevaa toimintaansa. Vaikka on Houstonin asema ja suunnitelmat ovat varsin suurisuuntaiset. Se voi tulla kalliiksi. Kustannusarvio on 150 miljoonaa. 150 miljoonaa! Palveluja pitää supistaa, että rahat saadaan kokoon. Päättäjät eivät ole mitään hölmöjä. Aivan. Teidän apuanne muuten saatetaan tarvita siinä näyttelyn järjestämisessä. Mutta ensin matkustatte Luoteis-Englantiin. Sihteerini antaa tarkat ohjeet reitistä. Toivon teidän lähtevän mitä pikimmin. Ja jos mahdollista, vielä pikimmin. Ei. Näytätte vihaiselta, Sir Henry. Vai vihaiselta? Minä olen poissa raiteiltani. Minä tiedän, miltä se tuntuu. Pää kiinni, Läm! Minä lähetän teidät ihan yksinkertaiselle tarkastusmatkalle ja se päättyy niin, että te huristatte M1 etelää höyryveturilla ja pysäköitte sen penkalle huoltoaseman eteen. Miksi? Saanko minä kysyä miksi? Meidän teki mieli teetä. Te vastuuttomat, vajaa-aivoiset vompatit! Jos olette tyhminä syntyneet, niin sen jälkeen on kaikki ollut yhtä taantumaa. Kiitos. Minä jouduin sanomaan, että koko juttu oli tahallinen temppu julkisuuden hankkimiseksi Houstonin junanäyttelylle. Piti pelastaa osaston maine. No mutta se oli hyvin tehty. Mitä rautatieväki tuumasi? No itse asiassa siellä oltiin hyvin tyytyväisiä. Juhlan osaksi on suunniteltu erikoisjuna Houstonista Darlingtoniin, josta ensimmäinen höyryveturi aikanaan lähti. Pääjohtaja ehdotti, että teidän veturinne olisi siinä junan kärjessä. Mutta kaikkihan onkin hyvin. Teillä ei ole siinä mitään ansiota. Voitte kuitenkin aloittaa aiheuttamanne sotkun korjaamisen niin, että toimitatte sen höyryveturin pikaa Houstoniin. Asia hoituu mitä pikimmin. Koska tämä ajelu järjestetään? Tiistaina iltapäivällä. Se on hyvin suurisuuntainen hanke. Kaikki tärkeät ihmiset tulevat. Pääministeri, liikenneministeri. Niin minä olen siellä tietysti myös. Niin, tietysti myös. Minulla on tapana antaa panokseni aina tämän tapaisissa tilaisuuksissa. Toivottavasti vasta junan liikkuessa. Mitä? Eikö juna liiku liian hitaasti, kun sitä vetää höyryveturi? Mitä hitaammin, sen parempi. Katsokaas, junassa on runsaat tarjoilut. No. Toimittakaa se veturi Houstoniin nyt, eikä heti. Onko selvä? On. Hyvä. Kuulkaahan nyt te kaksi. Kas hyvää kuivaa, Sir Henry. Siis hyvää päivää, Sir Käkkä. Käykää sisään vaan. Eihän te niin vanha käkä vielä ole. Pulinat pois. Noniin, mitä te olette tehneet? Emme yhtään mitään. Me olemme ihan syyttömät. Tarkoitin puiston parannusohjelmaa, joka teidän oli määrä laatia ympäristöministeriölle. Ai jaa, siitä. Se tehtävä on loppuun suoritettu. Todellako? Minä käskin muun muassa tilata lisää moottorikäyttöisiä ruohonleikkureita. Mitä? Ruohonleikkureita, hyvä mies. Oletteko te seonnut? No en ihan viime aikoina. Ettekö te nyt tiedä, että nyt on energiakriisi? Lämm. Ettekö tekään mukaan tiedä, että maassa vallitsee polttoainepula? Taisin kuulla siitä hississä tässä yhtenä päivänä. Arvokasta polttoainetta ei voi tuhlata ruohonleikkuuseen. Homma täytyy hoitaa käsipelillä. Hommat hoidetaan, mutta entäs ruohonleikkuu? Käsikäyttöisellä ruohonleikkurilla torvi. Asia on loppuun käsitelty. Minulla on teille muuten uusi, tärkeä tehtävä. Oi, miten hauskaa. Mehän käymme ilomielin siihen käsiksi ensi viikolla. Hamilton Jones, te käytte siihen käsiksi nyt. Minä kyllä tunnen teidän vaalilauseenne. Se kuuluu, älä lykkää huomiseksi sitä, minkä voit lykätä ensi viikkoon. Aika ihailtavan nasevasti sanottu, vai mitä se Suu poikki ja kuunnelkaa. Vasta perustettu brittiläinen kuitulautakunta on pyytänyt valtiolta apua kampanjassaan kotimaisten kuitujen käytön edistämiseksi. Brittiläinen kuitulautakunta. Lautakunta tahtoo supistaa tarpeetonta tuontia. Kampanjaa varten on teetetty näitä rintamerkkejä. Katsokaa, näissä lukee osta kotimaista. Oikein fiksuja. Ja tässä takana lukee Made in Japan. Huomenna te menette yhdessä brittiläiseen kuitulautakuntaan tapaamaan lautakunnan puheenjohtajaa Mr. Keenia.
Kohta hän tulee tänne hymyssä suin ja sanoo, että Kyllä minä teidät vielä nitistä. minä teidät vielä... Voi sentään. Hän ei tullutkaan hymyssä suin, vaan hampaat irvessä. Se tyhjänpäiväiset aivovialliset älykääpiöt. Meitäkö te kaipasitte, Sir Henry? Että kaipasinko? Minä en teitä kaipaisi, vaikka joutuisitte kuriiripostissa Timbuktuun. Tiedättekö te, mitä te olette tehneet? Ei nyt muistu mieleen, mutta jospa te muistuttaisitte. Te lähetitte laivastolle uudenlaista telttakangasta vai mitä? Kerrassaan uudenlaista. Nimittäin villaa. Kuvitelkaa nyt villaisia telttoja, möhlät. Aha. Ehkä siinä on tapahtunut pieni möhläys. Siinä on tapahtunut mammuttimainen möhläys, Hamilton Jones. Kommandoryhmä joutui leiriytymään sateessa ja yön aikana teltat kutistuivat, niin etteivät miehet aamulla mahtuneet niistä omin avuin ulos. Osaatteko te nyt kuvitella, miltä heistä tuntui? He olivat haljeta raivosta ja nyt joukkueen päällikö käyttää pääkatosta saapassuojana. Sangen valitettava erehdys. Villan olisi nimittäin pitänyt mennä naispataljoonaan. Mutta täsmälleen. Entä mitä naispataljonaa mahtoi sitten mennä? Te kai tiedätte, Sir Henry. Telttakangasta, pölvästi. Telttakangasta. Niin te tiedätte. Ja mukana oli ohjeet, jossa käskettiin käyttää moista karkeaa materiaalia naisten alusvaatteisiin. Voi hertsuma repale. Naiset joutuivat marssimaan telttakangaspöksyissä. Ja nyt on joka ikisellä paikat niin hellinä, että... Naisparat, voi, se oli varmaan kova koitos. Eikä siinä kaikki. En minä sitä luullutkaan. Telttakankaaseen oli painettu tekstiä. Teltan pystytysohjeita. Ja tekstiä. No nimenomaan tekstiä. Esimerkiksi eräissä rinnusvarusteissa oli kirjoitus, jos tarvitset lisää tukea, sido paksulla köydellä lähimpään puuhun. Voi taivaan talikynttilä. Ja eräissä pikkupöksyissä luki, pitäkää luukku auki äkkirynnäkön varalta. Varjelkoon. Kerta kaikkiaan pöyristyttävä. Mitä enemmän minä teitä ajattelen, sen vähemmän minä teistä ajattelen. Enempää en voi sanoa. Kiitos, Sir Henry. Tai menetän malttini ja kuristan teidät molemmat. Minä olen esittänyt anteeksi pyynnön kaikille asianosaisille ja juttu on nyt kyllä loppuun käsitelty. Mutta painakaa tämä kalloonne kumpikin. Tästä päivästä lähtien tällä osastolla ei tehdä ensimmäistäkään erehdystä. Voitte luottaa meihin, Sir Henry. Ensi viikolla hallitus lähettää tänne ministerin tutustumiskäynnille. Lady Nora Steele tulee tutkimaan kaikki osastot. Hänen hampaisinsa ei ole hyvä joutua, pystyy kuulemaan vaikka särkemään pähkinöitä hampaillaan. Hän on viime aikoina ahkerasti arvostellut valtion virastoja ylimiehityksestä ja tehottomuudesta. Omituinen ajatus. Lady Steele tahtoo välttämättä tulla tänne tekemään pistokokeita. Kannattaisi ehkä piilottaa marmelaaditölkit ja golfmailot. Torkanen, onkos täällä marmelaadia ja golfmailoja? Toimittakaa ne huitsun hemmettiä äkkiä! Heti, Sir Henry, heti, mutta ei sentään tarvitse heittää! Lady Nora, minä vakuutan teille, että täällä ei ole mitään näkemistä. Ei mitään. Täällä ei ole muuta kuin erikoisosasto. Juuri sen paikan minä tahdon seuraavaksi tarkastaa. Ettekö te tahtoisi nähdä jotain mielenkiintoisempaa? Esimerkiksi pannuhuone. Mitä ihmettä te höpisette pitkin? Niin, minä tässä pilailin. Älkää pilailko. Voisinko kenties esitellä teille uusia teknisiä laitteitamme? 4. kerroksessa on esimerkiksi huippuhieno teenkeitin. Pötyä. Me menemme nyt tänne. Huomio kaikki. Tässä on Lady Nora Steele. Saanko esitellä? Hannibal Hamilton Jones, Richard Lamb. Hyvää päivää. Päivää. Suokaa anteeksi kollegalleni, Lady Nora. Mr. Lamb ei pysty nousemaan. Polvet eivät ole oikein kunnossa. Mikä se oli? Taisi olla Lamb. Mr. Lämin äänikään ei ole ihan kunnossa. Todellako? No, ainakin näyttää siltä, että teillä on täällä pöydät täynnä työtä. Niin on. Kyllä minä voin rehellisesti sanoa, että täällä käy aikamoinen vilske. Minkälaista työtä te nyt parhaillaan teette? No, kakistakaa nyt ulos, Lamb. Älkää istuko sinä lammasmainen ilme naamallanne. Mitä nämä paperit ovat? Katsotaanpa. Määräykset lihan säännöstelystä. Ai niin se. Niin, siinä on siis lihan säännöstelyä koskevat määräykset. Mutta tässä on vuosiluku 1940. Ai 1940. Jaa, mutta se vuosiluku, se ei ole tässä. Se on tässä, arkistointinumero. Ymmärrättekö? Ei, minä en tosiaan ymmärrä. Meillä on tätä nykyään runsaasti lihaa. Lihasta on jopa ylituotantoa. Etenkin lampaalihasta. Lampaita joka puolella. Pitää paikkansa. Nähkääs, Lady Nora, meidän täällä täytyy varautua siihen, että tulevaisuudessa, kenties, joudutaan taas säännöstelemään lihaa. Häh?
Mitä te sanoitte, Läm? Minä sanon, että pähkinänkuoressa asia on niin, että lihansäännöstelyä täytyy tulevaisuudessa ehkä säätää. Ryhdistäytykää, hyvä mies. Tehän tärisette ja huojutte. Kas kollegani on varsin tunteellinen henkilö. Hän kiihtyy aina valtavasti, kun tapaa teidän kaltaisiani kuuluisuuksia. Parasta vain tottua. Minä tulen huomenna takaisin. Tahdon tutkia tämän osaston hieman tarkemmin. Niin minä sanoin, että minä tulen huomenna takaisin. Ikävä kyllä minun pitää matkustaa muutamaksi päiväksi pois, Lady Nora. Sen parempi. Sittenhän minä voin tulla tänne omin nokkineni tutustumaan herrojen työprojekteihin. Tulkaa pitkin. Minulla on teiltä paljon kysyttävää. Siinähän te kaksi olettekin. Hyvä päivää, Sir Henry. Miten voi Lady Pitkin? Niistä lampaista. Sumarepale, me voimme kyllä selittää, Sir Henry, jos te annatte vähän aikaa ajatella. Vilpittömät onnitteluni teille molemmille. Ai, kerrankin loistoidea. Jaa, mikä? Se, että laskette lampaat puistoihin leikkaamaan ruohoa. Moottorikäyttöisiä ruohonleikkureita ei tarvita, ja näin säästyy sekä ihmistyövoimaa että polttoainetta. Turistit tietenkin rakastavat kaikkea sellaista. Hyde Parkissa ruvetaan taas pitämään lammaskoirakoulua. Jaa, kaiketi lampaatkin tarvitsevat tottelevaisuuskoulutusta. Anteeksi, mutta odotushuoneessa on joku maanviljelijä. Sanoi nimeksi Nache. Jaa, hän on se mies, joka on jalostanut uuden lehmärodun. Näistä lehmistä saadaan poikkeuksellisen ravintorikasta maitoa, ja minä pyysin miestä tuomaan meille näytteen. Pankaa se minun pöydälleni, Mildred. Jos te kyllä välttämättä tahdotte, niin... Hyvänen aika. Mitä pirua? Hamilton Sounds. Eikös tuossa kävele tänne päin lehmä? Voi hyvä isä. Kyllä se lehmältä näyttää. Lehmähän se on. Me hoidamme sen pois täältä, Sir Henry. Niin. Älkää toki suuttuko taas. Älkää suuttuko. Se on lehmä. Vaan maitoa. Siinähän te olettekin, Hamilton Jones. Hyvää päivää, Sir Henry. Hyvää päivää. Sujuuko kaikki niin kuin pitää? Kyllä vain. Minä olen juuri lähettämässä tässä muistiota armeijalle, että se voi käyttää Earlscotin hallia. Oikein hyvä. Puolustusministeriö on teihin tyytyväinen ja nyt sieltä toivottiin, että ottaisitte uuden homman. Voi, kykyni ovat heidän käytettävissään. Olette varmaan kuullut vastavakoiluvälineistä. Brittiläiset huipputiedemiehet ovat kehittäneet uuden nippelin vakoojien käyttöön. Ai jaa, niillä varmaan kuluu käytössä. Nippelin. Ja olkaa hiljaa, Läm, kun minä puhun teidän esimiehellenne. Hamilton Jones, tämä nappi ei ole pähkinää isompi, mutta sillä voidaan häiritä sähköistä viestintää laajalla alueella. Fantastista. Tämä häirintänappi pitää vielä testata. Tarkoitus on tutkia tieteellisesti sen strategista sijoittamista. Minun sähköistä viestintääni häiritsee eniten, jos naisella on puseron kolmaskin nappi auki. Pää kiinni, Läm, kun ette nyt mitään ymmärrä. Tehtävänne on toimittaa se testiasemalle tänään. Hamilton Jones, käykää hakemassa sen minun huoneestani lounaan jälkeen. Minä haen sen, Sir Henry. Sen kippelin. Aha! Siinä te olette. No, niin vielä tällä hetkellä niin. Mutta me voimme kyllä lähteä. Jos Älkää liikkuka! Minä en tiedä, miksi te sähläsitte, enkä minä tiedä, miten te sähläsitte. Ei se ollut kovin vaikea. Pää kiinni! Minä olin Earlscourtissa eilen illalla pääministerinä korkeiden NATO-maiden upseerien seurassa. Oi voi. Maamme sotilasmahtia oli saapunut katsomaan suuri yleisö. Ja mitä he näkivät? Jospa te kerrotte. Kovaääninen ilmoitti, että esityksen aluksi näkisimme paraatin, jossa esitellään Britannian uusinta puolustuskalustoa. Minkä jälkeen esiin ilmestyi 3 leijonaa ja mies, joka syöksi tulta sieraimistaan. Valitettava tapaus. Sen jälkeen odotimme näkevämme kenttämanööverinäytöksen. Kenttämanöövereitä tosiaan. 3 elefanttia käveli takajaloilla. Esittikö joku Naton upseeri vastalauseensa? Esitti haisevan vastalauseen ja saman teki yksi elefantti. Sen jälkeen ryntäsi esiin 10 klovnia, jotka heittivät valkoista maalia vippien päälle. Saitteko tekin maalia vaatteille? En Hyvä. Koko sangollinen lensi pääministerin rinnuksille. Ai jaa, hän ei tainnut pitää siitä. Hän yritti protestoida, mutta juuri silloin hänen takanaan seisova kameeli päästi erityisen sopimattoman äänen. Joku kameli.
Pää kyyryssä ja kuolaten hän ryntäsi kadulle ja kameli meni kohta perään. Me voimme kyllä selittää tämän onnettoman sekaannuksen. Minä en kaipaa mitään selityksiä. Ai, hyvä. Minä tulen niistä murhanhimoiseksi. Sumarepale, kamalaa. Jos tahdotte säilyttää kasvonne, pitäkää niiden alaosa ummessa. Ja toimittakaa se helkkarin sirkus pois Earlscourtista. Pitää pikimmin. Me lähetämme sen Bussiin, missä sen piti alun perin ollakin. Ei tule kuulonkaan. Miksei? Bussin asukkaat ovat nousseet kapinaan. Toimittakaa tykkänä tiehensä se Samperin sirkus. Kuulkaa, minä tiedän. Me toimitamme sen tykkänään tiehensä. Ja paras kun ette enää mähli. Ensi viikolla tulee ministeriön vanhempi tarkastaja Maud Haavi käymään kaikilla osastoilla. Lup. Minä olen kuullut, että se on tuima täti. Näyttää kuulemma Margaret Thatcherin ja King Kongin risteytymältä. Maailmassa ei ole mitään, mikä edes kaukaisesti muistuttaisi Margaret Thatcheria. Maud Haavik tulee tutkimaan tehokkuutta ja voiteita, jos ette täytä hänen vaatimuksiaan. No niin, Hamilton Jones. Päivää, Sir Karhu. Ei kun Sir Henry, päivää. Älkää pälpättäkö. Naton päämajasta Pariisista soitettiin äsken. Miksi häirintänappi ei ole vielä heillä siellä? Häirintänappi. Häirintänappi? Se on juuttunut matkan varrelle. Kauhistus. Eikä siihen kukaan pääse käsiksi. No ei. Se on siis turvassa. Turvasta voidaan tässä yhteydessä puhua, eikö totta? Kyllä, kyllä. Mutta me emme ole voineet toimittaa sitä eteenpäin, koska sen liikkeet ovat tällä hetkellä meistä riippumattomat. Jaha, se on kuitenkin teidän hallussanne. Hallussa on. Nyt saatte kuulla pari valittua sanaa. Täsmälle. Niin se kaamea kääkkä sanoi. Herttane, sehän olikin kaamea kääkkä itse. Että kuinka? En minä teistä puhunut, Sir Henry, vaan yhdestä toisesta kaameasta kääkästä. Minä pyydän anteeksi, Sir Henry. Lämme ei ole viime aikoina muistanut syödä lääkkeitä. Olkaa nyt hiljaa ja kuunnelkaa. Tämä uusi arvonlisäverokäsikirja, jonka te olette painattaneet. Niin, tosiaan. Varsin edustava, eikö totta? Painettu liilan väriselle paperille. Ja sidottu punaisella liimanauhalla. Silmää hivelevä ulkoasu. Taiteellinen hömpötys sikseen. Minua kiinnostaa tämä takakanteen painettu muistutus. Aivan se. Muistaakseni siinä sanotaan verotarkastajan vastaanotto arkisin virka-aikana kello 10:17, jos tahdotte suoraa yhteyttä. Niin, tarkoitus oli valistaa kansaa virka-ajasta. Todellako? Tähän on sitten tullut pieni painovirhe. Kannessa nimittäin lukee verotarkastajan vastaanotto arkisin virka-aikana kello 10:17, jos tahdotte huoraan yhteyttä. Hyvänen aika. Oho. Sehän on valitettavaa. Toisaalta siitä voisi kehkeytyä uusi tulolähde verovirastolle. Pää kiinni lämmö. Tämä on anteeksi antamattoman törkeä munaus. Siitä on noussut julkinen kohu. Kyselyjä parlamentissa, kirjoituksia lehtien yleisön osastoissa. Ja Ilotyttöjen ammattiliitto on lähettänyt verohallitukseen tiukkasävyisen kirjan, jossa se ilmoittaa, että liiton jäsenet lakkaavat maksamasta veroa, ellei verohallitus heti lopeta järjestäytymättömän työvoiman avulla harjoittamansa rinnakkaistoimintaa. Sir Henry, on kuitenkin syytä muistaa, että me emme suinkaan itse suorittaneet painotyötä. Mutta teidänhän olisi pitänyt tarkistaa jälki. Senkin imbessillit idiootit, löylyn lyömät. Luupäät? Aivan oikein, luupäät. Painakaa tämä nyt kallonne. Vielä yksikin lipsahdus, niin pääsette tarkistamaan Pohjanmeren öljynporauslauttoja ilman venettä. Kiitos vaan, Sir Henry. Ei ole pelkoa, Sir Henry. Tilanne on nyt täysin hallinnassa. Valmistaudumme juuri perimään maksamattomia lisäarvonveroja. Jo on aikakin. Maksamattomat velat ja verot syöksevät tämän maan perikaton. Onneksi hän ei tällä kertaa heittänyt meitä millään. Ja lakatkaa puhumasta minusta pahaa selkäni takana. Ei toki, Sir Henry. Ei kun tietysti, Sir Henry. Olkaa kilti, älkää taas heittäkö kynällä. Viime kerralla meni terä poikki. Sisään. Huomenta, Sir Henry. Hyvää huomenta. Meillä olisi teille hiukan asiaa. Taasko te matelette tänne palkankorotusta pyytämään? Emme toki, mutta kun nyt kerran asia tuli puheeksi. Vaitilan, tai saatte maistaa minun kenkäni korkoa. Muuta korotusta ei tipu. Kiitoksia vaan. Tulkaapas sieltä lähemmäksi. Noniin.
Mitä asiaa teille sitten on? Kakistakaa ulos. Saatte tasan 2 minuuttia aikaa. Sangen ystävällistä ja huomaavaista, Sir Henry. Aivan minuutti 50 sekuntia. Pim. Tässä taannoin te sanoitte, että maksamattomat velat tulee aina suorittaa pikaisesti. Niin, täsmälleen minä sanoin. Se kaiketi pätee myös ministeriön omiin velkoihin. Ministeriövelkoihin. Tietysti, jos sellaisia nyt sattuisi olemaan, mikä on äärimmäisen epätodennäköistä. Laki on kaikille sama. Asia sattuu nyt olemaan niin, että ministeriöllä on muuan pieni velka, jonka maksu on hiukan viivästynyt. Hiukan viivästynyt. Mitä se tarkoittaa? Yli puoli vuottako? Hiukan enemmän kuin puoli vuotta. Kenelle ministeriö sitten on velka? Eräälle panimolle. Toiminimi on Man, Tibbles et Greaves. Jaha. Sieltä varmaankin toimitettiin virvokkeita ministeriö viimevuotiseen pikkujouluun. Ei aivan viimevuotiseen. No minkäs sille voi? Asia täytyy hoitaa pois päiväjärjestyksestä. Minnekäs minä panin sen osaston shekkivihon? Jaha, tässähän se on. Noniin, kuinkas paljon me tarkalleen olemme sinne velkaa? Toivottavasti se ei nouse yli 9 punnan. Tilintarkastajat eivät pidä siitä, että perjantaisin maksetaan 2-numeroisia summia. Kyllä se nousee yli 9 punnan. Mitä? Eikä se voi olla 10. Ei se 10 ole. Sen me voimme sanoa suoraan, kyllä se hiukan enemmän on. Niin. Kuinka paljon me nyt olemme velkaa sille halvatun panimolle? Antakaa kuulua ja heti. Kaikkiaan 3,5. Siis miljoonaa. Puntaa. Yhteensä, Sir Henry. 3,5 miljoonaa puntaa. Se on vanha velka, peräisin vuodelta 1685. Se osui meidän silmiimme ihan sattumalta, kun me pengoimme arkistoja. Mutta kun me hyvin tiedämme, mitä mieltä te olette vanhoista veloista, niin me tiesimme myös, että te haluatte ehdottomasti maksaa tämän pois. Maksaa? Vai maksaa pois? Pitäisikö minun maksaa jollekin pihanperän panimolle 3,5 miljoonaa puntaa veronmaksajien varoja? Ei tipu penniäkään. Ei edes palannutta puupenniä. Ja sillä siisti. Siellä panimossa uhkasivat käyttää pakkokeinoja, jos me emme suostu maksamaan. Ainut herra, joka täällä käyttää pakkokeinoja, olen minä. Tällä hetkellä tekisikin mieleni pakottaa teidät painamaan ne 3,5 miljoonaa puntaa. Emme me ole sitä velkaa aiheuttaneet. Niin, mutta te pengoitte asian päivän valoon. Menitte ehdoin tahdoin sohimaan ampiaispesää. Malttakasko minä heitän teidät ovesta ulos ja potkaisen pitkään liukuun pitkin käytävän lattiaan. Sitä ennen minä tahtoisin vielä tähdentää, että virkaveljeni Mr. Lamb on oikeassa. Saattaa olla, että me joudumme oikeuteen. Vai oikeuteen? Johon tänne hulluja puhutte. Ja kukaan uskalla panna valtion virastoa syytteeseen. Sanokaa minun sanoneen, oikeuteen asti tätä juttua ei koskaan viedä. Sir Henry, te sanoitte, ettei tätä juttua viedä koskaan oikeuteen. Niinhän minä taisin sanoa, mutta tämä onkin pelkkää rutiini ja silkka muodollisuus. Tarkoitan, ettei meillä ole hätäpäivää. Tuomarin laki on saman klubin jäsen kuin minäkin. Ai, hyvä juttu. Niin. Nyt silmä tarkkana, Hamilton Jones. Minä annan tuomarille muurariveljeskunnan salaisen merkin. Tuossa permanolla istuu pyylevä punakkamies, joka tekee sormillaan hävyttömiä merkkejä. Vielä. Kutsukaa poliisi poistamaan mies oikeussalista. Poliisi! Poliisi! Harkitse myöhemmin, minkä tuomion hän saa. Mutta herra tuomari, kunnianarvoisa herra tuomari, minähän tässä, alivaltiosihteeri Sir Henry Pitkin, Niin? brittiläisen imperiumin kunniaritari. Hiljaa siellä! Konstaapeli, viekää tuo mies heti pois oikeussalista. Herra tuomari, arvoisa herra tuomari, Ne vei sen. Te 2 kananpäätä, kun pilasitte koko jutun. Tehän sanoitte, että hän on saman klubin jäsen kuin teki. No niin hän onkin. Myöhemmin minä vasta muistin, että kerran hän yllätti minut istumassa lempituolissaan. Onko tuomari jo langettanut tuomionsa? Valitettavasti on. Me joudumme maksamaan sille panimolle. Me? Voi taivaan talikynttilät. 3,5 miljoonaa puntaa, niin? Ei suinkaan. Tuomari vaatii, että myös 300 viime vuoden aikana tapahtunut inflaatio otetaan huomioon. Meidät määrättiin maksamaan 3,000 miljoonaa. Hallitukselta ei heru penniäkään. Pääministeristä on tullut virastojen vannoutunut vastustaja sen jälkeen, kun me määräsimme nailonsadetakeille arvonlisäveron. Hän sanoi, että tämä on meidän oma velkamme ja että ministeriön täytyy itse hankkia rahat sen maksamiseen. Mutta mistä helkutista me taiomme ne 3,000 miljoonaa? Järjestetään arpajaiset. Ja minä voisin myydä tulitikkuetikettikokoelmani. Niitä on ainakin tusina. Vaitiläm. Pääministerillä oli useita ehdotuksia varojen hankkimiseksi. Aluksi me joudumme myymään eräitä ministeriön rakennuksia. Voi pyhä jysäys. Hän sanoi, että äärimmäisissä tapauksissa tarvitaan äärimmäisiä keinoja. Hän on päättänyt panna meidät kärsimään. No niin.
No niin. Täällä sitä vaan ollaan. Käykää sisään, Sir Henry. Käykää Kiitos, sisään. kiitos. Täällä on lämpimämpää. Me poltamme vanhoja mappeja. Väliäkös sillä? Väliäkös millä? Ei minusta enää ole mihinkään. Minähän olen vaan vanha höppänä ukko. Mutta Sir Henry, ette te saa sanoa noin, vaikka se onkin totta. Eihän se ole teidän vikanne, että ministeriö on joutunut vararikkoon. Panimo ei olekaan velkaa ministeriölle. Eikä ministeriö ole velkaa Panimolle. Koska sitä olutlähetystä ei koskaan toimitettu. Oletteko te nyt tyytyväinen, Sir Henry? Vai vielä tyytyväinen, kun me jouduimme kärsimään tämän kaiken tyhjän takia. Tai oikeammin, teidän kahden takia. Tästä hyvästä minä kyllä höyhennän teidät perusteellisesti, kunhan minä saan teidät kynsiin. Mennä karkuun! Taisi yllättäen saada voimansa takaisin. Suma Repale! Pitkin täällä. Hamilton Jones langan päähän. Päivää, heti. Sinulle Hamilton Jones. Sir Henry. No anna tänne se. Ole hyvä. Se luuri. Ja päivää, Sir Henry. Saanko rientää ensimmäisenä toivottamaan teille hyvää jo... Mitä te siellä oikein puuhailette? Hyppelette tonttulakit päässä pitkin toimistoa. Ei, minä vakuutan, ei meillä Minulla on teille töitä. Meillä on tässä maassa postivuori. No niin, se sitä tulee, kun ihmiset lähettelevät toisilleen joulukortteja ja ties mitä. Suu poikki. Tähän aikaan vuodesta postilla on yksi aivan erityisen suuri ongelma. Lasten lähettämät kirjeet joulupukille. Postilla ei ole minkäänlaisia resursseja selvittää tämänvuotista vyöryä. Vai ei ole resursseja, sehän on pelkkä järjestelykysymys. 30 säkkiä joulupukin postia on matkalla teidän toimistoonne. Joo, joulupukin postia. Tänne. Minä tiedän, että te olette rajoittunut, mutta siitä pitää tulla loppu. Virkamieskunnan julkinen imago on pohjan lukemissa, eikä teidän osastonne ole tehnyt mitään asian parantamiseksi viime aikoina. Niin no, jos tarkoitatte niitä japanilaisia pysäköintimittareita, jotka me toimme maahan, niin... Niitä juuri, niitä. Autoilijat piirittivät Japanin suurlähetysten vaatien 20 jenin kolikoita. No, ihan totta, minä olin ajatellut, että me olisimme voineet lyöttää 50 pennin kolikoita, jossa on reikä keskellä, ja ne mittarit olivat niin paljon halvempia. Ei siitä enää. Teillä on nyt uusi tehtävä. Käykää sen kimppuun. Siinähän te olette. Pistäydyin vain toivottamaan kaikille hauskaa joulua, onnellista uutta vuotta. Kiitos. Sitä samaa. Tässä on pieni osoitus ja pieni lahja itse kullekin. Hamilton Jones. Ihka uusi leimasin. Lupa evät. Ajattelin, että pitäisitte siitä. Ja tässä on teidän lahjanne, missä... Klemmareita. Kokonainen rasi. Se on yhteisesti teille ja konekirjoittamon tytöille. Missä Läm on? Tämä takki on kyllä vähän koin syömä. Sir Henry. Lemposaika. Läm. Miksi teillä on yllänne nuo eriskummalliset taminet? Hän on pukeutunut joulupukiksi. Kyllä kai minä sen näen. Mutta miksi? Tämä on teille, Läm. Vaatimaton lahja, mutta annettu sydämestä. Onko tämä kaikki minulle? Juuri näitä minä olen aina toivonut. Kuminauhoja. Kiitos kumminkin. Tämähän on se todellinen joulun henki. Lahjoja vaihdetaan. Lahjoja vaihdetaan. Vaihdetaan. Tämä on aidosta plastiikista valmistettu kuulakärkikynä. Sillä voi kirjoittaa veden alla. Ihanko totta? Sepä hyödyllistä. Olen usein kylvyssä saanut äkillisen halun kirjoittaa kirjeen. Tekeekö nyt mieli kokeilla sitä? Jaha? Täällä Lämin kirjoituskoneen vieressä. Tässä on pala paperia. Pankaapas vaikkapa nimenne siihen. No, katsotaan. Sir Henry Pitkin. Ei, jälki ei ole kehuttava. Niin, mutta te ette kirjoita veden alla. Ai totta. Mikä tämä tässä on? Pöydällä. Oletteko te ruvennut harrastamaan autojen pienoismalleja? Ei emme. Tämä on ihan muuta. Tämä liittyy tehtävään, jonka saimme teiltä. Meidän piti vastata kaikkiin joulupukille tulleisiin kirjeisiin. Mutta sehän on loistava ajatus. Näinhän me parannamme imagoamme. Näin jo otsikot silmissäni virkamiespukkina. Vaatimaton Sir Henry Pitkin sanoo, me emme halunneet julkisuutta. Lehdet ja televisio ihastuvat ikihyväksi. Mutta emme me ajatelleet kertoa kenelle. Sepä tyhmää. Mitä järkeä on tehdä hyviä tekoja, jos kukaan ei saa tietää? Minä puhun tästä Hargreavesille. Hän on PR:n huippumiehiä. Hän toimittaa tiedotusvälineet paikalle.
No niin, Sir Henry, jos te olette ehdottomasti sitä mieltä. Ehdottomasti. Minähän olen suorastaan innostunut. Mitäpä, jos minä pyydän tuomaan autoni tänne ja me menemme kaikki yhdessä Normanin kotiin. Niin, kyllä pikku Norman yllättyy. Todellakin. Sir Henry ojentaa lelun köyhälle orpopojalle. Joulupukki on todella olemassa. Sopertaa slummien kasvatti. Vuoden henkilöksi on valittu Sir Henry Pitkin. Ai, minä näen jo kaiken silmissäni. Kas kummaa, lehdet ja televisio. Me emme halunneet julkisuutta. Ai jaha, no siinä tapauksessa minä tietysti Kun te vetäydyn. nyt olette siinä, niin voinhan minä vastata teille. Ajattelin, että pikku Norman ansaitsee vähän jouluiloa. Halusin osoittaa hänelle, että miten sen nyt tässä äkkiä muotoilisin, että vallan käytävillä astelevilla jaloilla on ystävän kädet. Me emme etsi kunnia itsellemme. Nimeni on Pitkin PITKIN. Ne on täällä, Norman. Ne on tuoneet sun lahjas. Missä se on? Missä se auto on? No sehän on tässä. Hei, hetkinen. Mehän tulimme tuomaan lahjan pikku Norman Hicksille. Minä olen Norman Hicks. Pitää päästä heti koittamaan. Tätä hetkeä minä olen odottanut monet pitkät vuodet. Hei, älkää. Hei, seis Norman. Mitä se nyt tekee? Mies on hullu. Sehän menee Sir Henryn autoon. Sir Henry, estäkää, on tapahtunut erehdys. Ei! Nyt se työnsi Sir Henryn katuojaan. Otitteko muuten selvää, osaako ukko ajaa? Ja meitä taisi jäädä jokunen asia selvittämättä. Mitä hemmettiä täällä tapahtuu? Se hullu äijä varasti minun autoni. Mitä tämä on? Rauhallisella äänellä pyydän, meillä on äänitys käynnissä. Näimme Norman Hicksin ajavan poisuudessa autossaan. Näky on saanut lahjoittajan Sir Henry Pitkinin liikuttumaan silmin nähden. Kyyneleet vierivät hänen poskillaan. Pysäyttäkää se! Jonkun on pysäytettävä se! Se ei ehkä ole tarpeen. Hän ei aja kovin lujaa. Auto heittelehtii holtittomasti tielle. Sehän on menossa nyt suoraan kohti tuota! Ei, en voi katsoa. Auton nokka on lytyssä. Älkää turhaan kantako huolta. Kyllä Norman varmaan saa autonsa pian taas kuntoon. Autonsa? Se äijä hajotti minun autoni senkin napina. Pois tieltä. Minä hoidan tämän asian. Te kaksi saatte luvan painua toimistoon. Teidät minä hoitelen kyllä myöhemmin. Ja teidät minä tapaan. Siinähän te olette. Kunhan minä pääsen. Henry, muista verenpaine. Hei, rakkaani. Pysyttele sinä poissa tästä. Tämä ei ole sopivaa kuunneltavaa sinun korvillesi. Istu vaikka lämmin pöydällä ja yritä olla kuuntelematta. Minä vakuutan, että kaikki oli väärinkäsitystä. No niin. Minä en ole niitä miehiä, jotka tuhlaavat sanoja. Hyvä. Ulkohebriideillä on pari työpaikkaa vapaana paikallisessa arkistossa ja minä tiedän täsmälleen oikeat sähläävät mämmikourat sinne lähetettäviksi. Te kaksi, olkaakin poissa täältä ennen kuin... Henry, mitä tämä on? Pysy sinä nyt erossa tästä, rakkaani. Tämä on minun työtäni. Minä olen täysin kykenevä. Liiankin kanssa. Voisitko selittää, mitä tämä paperilappu tarkoittaa, jonka löysin tuolta pöydältä? Mikä paperi? Anna kun katson. Anna kun minä luen Elaine Youngille. Moni meistä näin joulun alla syö herkkuja aivan ahmimalla. Ainoa kinkku, jota mielin minä, oi armas Elaine, olet sinä. Onko tämä sinun nimikirjoituksesi vai ei tämän säädyttömän purkauksen alla? On. Kun minä sain nimittäin lahjaksi kynän ja... Voi tätä häpeää. Miehelläni on toinen nainen. Ei, minä voin selittää. Minä en tahdo kuulla mitään yksityiskohtia. Vaimo saa aina kuulla viimeisenä. Sinulle ei ollut kyllin pilailla eläkeläisten kustannuksella. Sinä ryvät sen lisäksi uskottomuudessa. Sinä... raakalainen. Hamilton Jones, selittäkää nyt taivaan tähden vaimolleni. Pitäisikö jotain selittää? Ajatus ei oikein kulje. Mielessä pyörii vain siirto ulkohebrideille arkistotehtäviin. Auttakaa nyt. Hamilton Jones, Minä ymmärrän, mitä sinä tarkoitat, Hamilton Jones. On vaikea ajatella mitään muuta, kuin yhtäkkiä saa kuulla, että joutuu muuttamaan ulkohebrideille. Ja minä käsitän. Minähän puhuin siirrosta vain ihan pilanpäiten. Sehän oli vitsi. Minä tarvitsen teitä molempia täällä Lontoossa. Minä tarvitsen apua. Meitä ei siis missään tapauksessa siirretä. Ei tietenkään. Päivää. Puhutaanko täällä minusta? Ei.
Me puhuttiin yhdestä toisesta arvaamattomasta kelmistä. Kas päivää, Sir Henry, päivää. Tulkaa sisään, hyvä Sir. Nostakaa jalat ylös. Saako olla teitä? Mildred, pitkoa pitkinille. Oliko siinä jo kaikki? Parlamentin jäsenten virkistyskeskus on kuulemma avattu. Niin on. Kiitos kuuluu meille. Niinkö? Kyllä vain. Me hiukan parantelimme alkuperäisiä Vai, piirustuksia. te parantelitte. Parantelimme. Mutta kun te ette parantaneet niitä. Teidän ansiostanne pukuhuoneet ja sauna ovat eri puolilla katua. Katu eri puolella kuin sauna. Parlamentin jäsenet joutuvat juoksemaan kadun yli, suojana vain pyyhe ja kiukkuinen ilme. Paha juttu. Sepäs ikävää. Vai ikävää, sehän on pöyristyttävää. Kun valtiovarainministeri tässä yhtenä päivänä ylitti katua, hänen pyyhkeensä tarttui ohjaajavaan skootteriin. Valtiovarainministeri pidätettiin välittömästi viuhahtelusta. Voi. Hän on lievästi sanoen raivoissaan. Koko virkakunta näki hänen surkeutensa. Kenties meissäkin on vähän syytä. Ai vähän syytä. Kenties te kyvyttömät kelvottomat. Kanan aivoiset pöllöt. Riittäisi, kun yhdellä olisi tällä osastolla älliä. Älkää nyt, Sir Henry. Jos me nyt joskus hiukan erehdymme, niin eihän teidän tarvitse... Niin joskus hiukan. Vaikka teille antaisi kuinka helpon tehtävän, te menette ja mämmäätte sen, jokikisen. Niin yksinkertaista asiaa ei ole keksittykään, ette te saisi sitä solmuun. Ai minä olen nyt saanut tarpeekseni, kohta minä suutun. Vaihteen vuoksi. Älkää sitten siellä mutisko, Miss Murphyn. Te ette ole yhtään parempi kuin nämä kaksi. Tuo oli rumasti sanottu. Teidän lyöntivirheenne ansiosta rauhanturvajoukkomme saivat kuulla olevansa rahanturvajoukkoja. Olen aina ajatellut, että tämä osasto on pohjanoteeraus, mutta taso on sen jälkeen vieläkin laskenut. Eihän teistä ole mihinkään, ei yhtikäs mihinkään. Ei mihinkään. Sir Henry, nyt minä tulen ja sanon, meidänkin sietokyvyllämme on rajansa. Me olemme sentään virkamiehiä. Kas, kun te huomasitte. Tarkoitan, että emme me aio seistä tässä kuuntelemassa solvauksia. Älkää ihmeessä seisoko. Menkää vaikka heti, koko konkkarankkaa. Mutta niin kauan kun te olette täällä, tehkää työnne. Mitenkäs muuten viereisen tontin uudisrakennus edistyy? Tarkoitatteko Thatcherin tornia? Me olemme pyytäneet, että työmiehet nopeuttaisivat tahtia. Ehdotimme, että he vähentäisivät teetaukoja. Vähentäisivät? Niin. Ilmoittakaa niille, että kaikki teetauot on peruutettu, kunnes rakennus on saatu valmiiksi. Pitääkö meidän mennä sanomaan se? Tietysti. Ja sitten toinen asia. Ulkoasiainministeriltä on tullut valitus. Hän on huolissaan siitä, että uuden rakennuksen ylimmästä kerroksesta näkyy ulkoasiainministeriön pesuhuoneeseen. Ja sieltä voi vaikka nähdä, kun henkilökunta siellä puuteroi nenänsä ja ehostaa kasvojaan. Se olisi paha juttu. Emme tietenkään tahdo saattaa tyttöjä noloon tilanteeseen. Minä puhun miesten huoneesta. Mitä meidän pitäisi tehdä? Menkää sinne talon katolle ja ottakaa kiikari mukaan. Katsomaan, ettei sieltä näy mitään, mitä ei pitäisi näkyä, niinkö? Nimenomaan. Ja jos näkyy, niin rakennusta on sitten alennettava. Sanotaan sitten, että kaivavat sille syvemmän kuopan. Anna mun kaikki kestä. Annan. Kas, Wilkins, etsittekö tekin niitä? Ne eivät ole täällä. Sihteeri Murphyn puuttuu myös. Ehkä ne ovat tuolla, no tiedätte mitä minä tarkoitan. Eivät ole, minä katsoin jo ruokalasta. Kummallista. Kaikkihan sen tietävät, että he ovat aina myöhässä, mutta eivät ne sentään yleensä näin myöhässä ole. Kerrassaan omalaatuista. Jos he ovat olleet illalla ulkona. Jaa, niin toisaalta minä kyllä vähän löylytin heitä eilen. Minä annoin vähän isän kädestä. Ja Hamilton Jones otti nokkiinsa. Me emme seiso tässä kuuntelemassa, hän sanoi. Hittolainen, jospa ne ovat lähteneet, jospa ne ovat marssineet tiehensä. Kyllä ne varmasti tulevat takaisin. Niin pahoin pelkään, että olette oikeassa. Taapertavat takaisin häntä koipien välissä. Eivät ne kauan viihdy ulkona kylmässä maailmassa. Wilkins, ne ovat olleet jo viikon poissa.
Minä luulen, että ne ovat nyt lähteneet lopullisesti. Te ette enää kuvittele, että ne taapertavat takaisin, niin mikä se nyt taas olikaan, minkä välissä, niinkö? En. Minä loukkasin niitä ilmeisen verisesti. Miksihän en ole tehnyt sitä jo ajat sitten? Wilkins, ottakaa sikaari. Nyt juhlitaan. Teidän virkansa vapautuvat. Kautta kaalinpään en ymmärrä. Mikä estää teitä täyttämässä heidän paikkaansa? Wilkins! Aluksi tietenkin epävirallisesti, kunnes asia vahvistetaan. Ensimmäiseksi saatte niskaanne Thatcherin tornin. Hamilton Jonesin mämmäilyjen ansiosta työmaa on nyt lakossa. Jättäkää asia vain minun huolekseni. Mikäli minä asetun tähän toimistoon, minun tekee mieli tehdä joitakin muutoksia. Hauska kuulla. Mitä enemmän täällä tapahtuu muutoksia, sitä parempi. Hyvin tehty, Wilkins. Olette lopettanut lakon kuukaudessa. Loistavaa. Niin kun minä en antanut pyöritellä itseäni. Minä pysyin kuin kallio kannassani, että tarvitaan pitemmät teetauot, korkeammat palkat ja lyhyemmät työajat. Minä olen tiukka mies. Ja miehet, sen kun palasivat töihin tänä aamuna. Hei, tuolla nousee hissi ensimmäisen kerran täynnä äijiä. Olisipa Hamilton Jones näkemässä. Niin sitä pitää asioita hoitaa. Jaha, siinähän te olette. Hei, Sir Hellä. Pää kiinni, Hamilton Jones. Minä en kestä tuota loputonta pälpätystä. Kuulkaa nyt, senkin toheloivat torvet. Ai me? Nimenomaan te. Pyysinkö minä teitä valvomaan ministerin autotallin rakentamista? Mitä? Kyllä. Oliko se vaikea homma? Me teimme sen. Talli on jo harjassa. Ja teidät sopisi nyt ripustaa siihen. Te ette taida ymmärtää höykäsen pöläystä metrisistä mitoista. Mistä arvasitte? Se harja on 50 jalan korkeudessa. Ja talli on 4 jalan levyinen. Siinä on nyt täytynyt tapahtua pieni lipsahdus. Pieni, niin. Ministeri on raivoissaan. Hän joutui luopumaan Rolls-Roycesta. Hän liikkuu nykyään pitkin Lontoota kuljettajalla varustetun tandemin takasatulassa. Mitä tuohon enää voi sanoa? Älkää nyt sanoko mitään. Tai minulle tulee kiusaus tunkea sananne takaisin kurkusta alas nyrkillä. Kiitos. Koettakaa nyt kuvitella. Rakennus, joka on 4 jalkaa leveä ja 50 korkea. Mihin sellaista voi käyttää? Minun täytyy nyt viedä ministeri märälle lounaalle, että hän vähän leppyy. Ja säästötoimien takia minun täytyy maksaa lasku itse. En saa enää edustuskuluja takaisin. Turpatukkoon! Minä en kestä enää katsella teitä! Me aiomme lähteä valtion palveluksesta. Olemme tulleet esittämään eroanomuksemme. Eroanomuksen? Aiotteko te lähteä ikiajoiksi? Ei voi olla totta. Onko se totta? Minähän sanoin, että hän olisi pahoillaan. Tämä on vuoden paras uutinen. Me esitämme asian vielä myöhemmin kirjallisena. Ei, tehkää se heti. Nyt tässä on paperia. Käyttäkää vapaasti minun kynääni. Jaha, niin kiitos. nimet alle tähän, nimet siihen. Kumpikin nopeasti ennen kuin muutatte mielenne. Minä istun. Ei, älkää istuko. Ei, tässä nyt ole aikaa. Teillähän on varmasti kiire. Minä avaan oven. Kyllä me ymmärrämme, Sir Henry, että irtisanomisaika on kuukausi. Yleensä on niin, mutta tällä kertaa me voimme varmaan tehdä poikkeuksen. Kiitos. Voimme siis lähteä 3 viikon päästä. Ei. Sanotaan 10 minuutin päästä. Kiitos. Kiitos on kokonaan minun puolellani, mutta en minä tahdo pidätellä teitä. Maltatte varmaan tuskin odottaa, että pääsette pois. No ei tässä Minä tilaan taksin. Ei. Minä tilaan 2 siltä varalta, että toinen jää tulematta. Kiitos, Sir Henry. No älkää tuhlatko siinä aikaanne. No ei. Menkää pakkaamaan tavaranne. Meillä on ollut paljon hauskaa yhdessä. Terveisiä, Lady. Näkemiin. Poissa. Kuka on väittänyt, että toiveet eivät toteudu? Ai. Rakastan elämää. Rakastan elämää. Pitkin. Räittäitä.
Rakas Lordi Stilton, astukaa sisään. Astuin jo. Aivan niin. Mikä lempo teitä riivaa pitkin? Ette kai te ole taas naukailut konjakkia lääkekaapista? En takuulla, en. Tulen juuri tapaamisesta pääministerin kanssa. Hän on hyvin huolestunut siitä, että virkamiehet siirtyvät sankoin joukoin pois valtion palveluksesta. Ennen kuin huomaammekaan, meillä on henkilökuntapula. Ei kai. Kauhea. Niin. Minusta se on kyllä merkillistä, kun nyt on tulossa palkankorotuskin. Meidän täytyy olla valmiita kilpailuun yksityisen sektorin tarjoamien etujen kanssa. Pitkin, onko teillä yhtään ajatusta? Mitä jos lupaisimme ilmaisen hammashoidon? Jopa ilmaisen tukanleikkuun. Ruokalasta varmasti liikenee joku kulho. Ja alakerrassa olisi kyllä tilaa uima-altaalle. Loistavaa. Tai miten olisi sauna nuoren naishenkilökunnan käyttöön, jota voisivat sitten käyttää myös jotkut ylemmät virkamiehet, kuten minä. Otamme kaikki 3. Niin. Minä ryhdynkin heti toteuttamaan näitä ideoitani. Niin. Ja sitten toinen asia pitkin. Kun henkilökuntaa lähtee talosta, minä pidän aina osaston esimiestä syyllisenä. Niinkö? Kyllä vain. 2 Sir Jason Bergen alaista on eronnut valtion palveluksesta ja minä siirrän hänet arkistotehtäviin ulkohebrideille. Hebrideille? Arkistotehtäviin? Ulkohebrideille. Näkemiin. Näkemiin. Johan nyt otti ohraleipä. Onneksi en ehtinyt mainita Hamilton Jonesin ja Lämin lähdöstä. Minun täytyy saada heidät heti takaisin. Jos Lordi Stilton saa kuulla, että he ovat lähteneet, hän ottaa minulta minun etuoikeuteni pois. Erikoisosastolla puhutte Miss Mildred Murphyn kanssa? Pitkin täällä. Minun pitäisi päästä yhteyteen Hamilton Jonesin ja Lämin kanssa. Oi, minä syön lounasta niiden kanssa ensi viikolla. Voinko välittää viestiä? Ei. Paras kun otan itse yhteyttä suoraan. Antakaa minulle uusi osoite. Uusi osoite. Ei kun minun täytyy saada 2 meiltä lähtenyttä virkamiestä palaamaan taloon. Lordi Stilton on niskassani. Jos hän saa selville, että miehet ovat eronneet, hän siirtää meidät ulkohebrideille. Se ei varmaan miellyttäisi sinua. Kuule, siivoa nyt vähän suutasi. Keskus voi kuulla. Jaha. Nyt minun täytyy lopettaa. Vieraani tulivat juuri. Kuulemiin, kulta. Hamilton Jones Lamb. Onpa hauska nähdä teitä pitkästä aikaa. Niin. Istukaa. Mitä te juotte? Kuppi kuumaa teetä olisi paikallaan. Höpsistä Lamb. Nyt juodaan champagnea, hovimestari. Tuokaa pari pulloa parasta champagnea, mitä kellarista löytyy. Ja minä tuon. Te halusitte tavata meitä. Mistä syystä? Teitähän on aina ilo tavata, mutta minulla on jotakin mielessä. Minä toivoisin, että te tulisitte molemmat takaisin ministeriöön töihin. Pyydättekö te meitä takaisin? Minä en tule toimeen ilman teitä. Voitte sanoa, että olen tunteellinen hupsu. Te olette tunteellinen hupsu. Teillä on entinen huumorin taju tallella, Läm. Se onkin yksi niistä seikoista, joita minä kaipaan eniten. Mutta me emme halua tulla takaisin. Me emme tykkää siitä, kun te huudatte koko ajan ja kommentelette meitä. Te olette yksi styranki. Ette kai te nyt tosissanne ole sitä mieltä. Ystävä hyvä. Kyllä te olette. Parantumaton pahan sisuinen komentelija. Eihän kukaan voi olla täydellinen. Ottakaa sikari. Ottakaa 2. Joo. Ottakaa 3. Joo, minä vien vuokraemännälleni. Vaikka ei silti, emme me ole antaneet teidän rähjäämisenne masentaa meitä. Hei! Aina kun te olitte sulkenut ovemme, huutelimme hävyttömyyksiä teidän peränne. Niin, käytimme teistä nimiä, joita ei sovi toistaa naisseurassa. Ja näytimme kieltä selän takana. Sepä hassua. Hassua on. Juuri sellaista henkeä meillä ministeriössä tarvitaan. Ettekö sentään tulisi takaisin? Emme. Minä pyydän. Emme. Minä oikein rukoilen. Emme. Minun vuokseni. No nouskaa polviltanne. Te olette vielä kamalamman näköinen kuin tavallisesti. Kollegani ja minä emme edes harkitse paluuta.
teillä ei olisi varaa meihin. Meille maksetaan nykyään huippupalkkaa. Minulla on jo sekä etu- että takalampu polkupyörässä. Hyvät ystävät, minä en anna tämän keskustelun masentaa enkä suututtaa itseäni. Katson, että lopullista sanaa ei ole vielä sanottu. Oma vikanne. Minä vakuutan, että tarjoukseni pysyy voimassa. Olette aina tervetulleita takaisin ministeriöön. Ja minun oveni on aina auki. Voitte pistäytyä koska tahansa juomassa lasillisen sherryä. Kaslori Stilton, hyvää päivää. Mikä nyt painaa? Pahalta näyttää. Henkilökunta on riistäytynyt käsistä. Pitäisi ehkä lopettaa se Pilsnerin tarjoilu ruokalassa. Henkilökunnan määrää. Miten se on mahdollista? Kun meillä on nämä kaikki uudet edut. Valtion palvelukseen suorastaan tulvii ihmisiä. No siinä se vika onkin. Nyt meillä on liikaa väkeä. Vai on meillä liikaa henkilökuntaa? Ihme ja kumma. Anteeksi. Turha pyydellä anteeksi. Jäljet on korjattava. Pitääkö uima-allas valaa täyteen betonia? Pitää. Eikä sitä tarvitse ensin tyhjentää. Ei haittaa yhtään, jos siinä pulikoi pari virkamiestä, kun betoniauto tulee. Minä ymmärrän. Ja sitten toinen asia. Pitäkääkin huoli, ettei ketään oteta enää töihin. Perhana vanha vuohi. Että kehtaa tulla puhumaan minulle tuolla tavalla. Eikä nyt ole ketään, jonka kimppuun minä puolestani pääsisin. Hei, Sir Henry, ihme täällä. Täältä tullaan. Me tulimme takaisin vanhaan Veikko. Päätimme sittenkin ruveta taas virkamiehiksi. Sherrypullo esiin! Ei voi olla totta. Minä otan ilo mielin nyt kyllä pullon esiin ja lyön sillä teitä päähän. No eikö teistä olekaan hauska nähdä meitä? Tehän pyysitte meitä takaisin. Senkin kanan aivoiset kanaljat. Iloni olisi rajaton, jos en enää milloinkaan näkisi teitä. Ei saa kiusata meitä, ihan totta. Me olemme eronneet sen firman palveluksesta. Me tahdomme tulla takaisin. Jos tähän virastoon olisi 5 miljoonaa hakijaa, minä asettaisin teidät viimeiselle sijalle. Ja sitä paitsi virkoja ei ole avoimena, paikkoja ei ole, ei kerrassa mitään. Kai nyt sentään jotain. Minä lupaan, että ministeriön julkisivu ei enää tahrinnut meidän takiamme, vaan päinvastoin. Meidänkin on pakko syödä. Ei kyllä minusta, mutta tarkemmin ajatellen, ehkä minulla olisi teille työtä. Ojennatko sankoalem? Katso, tuolla kävelee Sir Henry. Ole hyvä. Oho! Senkin idiootti, katso mitä teit. Voi, sanko putosi. Se putoaa suoraan Sir Henryn päälle. Pitkin. Se on sihteeri, alivaltio Henry. Hillitkää itsenne, Läm. Antakaa kun puhun hänelle, jolla on aivot. Hän on juuri keittämässä teitä. Anna se luuri tänne nyt. Ja hyvää päivää, Sir Henry. Hauska kuulla teidän äänenne. Te ja Läm matkustatte Norfolkiin. Norfolkiin? Ihanko totta? Tämäpä yllätys. Teknohallitus on ylikuormitettu ja sieltä on siirretty teille tämä tehtävä. Teknohallitus. Onko se jokin uusi virasto? On, ja siksi siellä ei ole vielä liikaa väkeä. Siitä johtuu, että te saatte hoitaa perjantaina laukaistavan avaruusaluksen lähtöön liittyvät hallinnolliset kysymykset. Niin? Tämä on tärkeä työ, niin että ette sitten sählää. Onko selvä? No mutta, Sir Henry, olemmeko me joskus mukaan jättäneet teidät pulaan? Monasti. Hamilton Jones, monasti. Minusta tuo nyt ei ole... Monasti. Päivä, Miss Smith. Onko teillä kovasti kiireitä? Ai Sir Henry, päivä. Ai kun minä tässä kirjoittelin puhtaaksi yhtä raporttia. Niin, mutta kirjoituskoneessa on suojus päällä. Se on salainen raportti. Onneksi minä osaan kirjoittaa sokkona. Oletteko kuullut mitään Hamilton Jonesista ja Lämistä sen jälkeen, kun he eilen lähtivät Norfolkiin? Hörökorvalta. Ei kun mistä Lämmiltä tuli postikortti. Täällä on hauskaa. Minä en kyllä tiedä, mikä siellä on niin hauskaa, koska kortissa on mustetahra. Minä olen saanut Hamilton Jonesilta kerrassaan omalaatuisen viestin. Käyttäytyykö hän teidän mielestänne normaalisti ennen lähtöään? Kyllä, minusta kyllä. Minä muistan selvästi, että se makasi lattialla paperikori päässä juuri ennen kuin lähti. Mitä? Joo, se
kompastui irtonaisen korkkipaton palan. Oi, se kompastui siihen yhtä mittaa. Tällä kertaa se potkaisi samalla paperikorja niin, että se putosi sen pää. Nyt ne ovat kumminkin lähettäneet minulle uskomattoman raportin angloamerikkalaisesta avaruusprojektista. Pelkkää virkaintoista pikkuasioihin puuttumista alusta loppuun. He vaativat, että raketin laukaiseminen on estettävä. Sehän on hurjaa. Minä olen sitä mieltä, että meidän tulee tehdä amerikkalaisten kanssa yhteistyötä täydestä sydämestä ja vailla mitään varauksia. Ai niin, minäkin. Lähettäkää te heille vastaus. Oma sihteerini on poissa. Hänellä on taas hermoromahdus. Ai, sopii. Sähke on nopein. Siis tähän tapaan lukenut raporttinne suuttumusta tuntien. Mikäli rakettia ei laukaista tänään, sääliksi käy teitä. Ai, sain sen ylös. Alle Pitkin. Lähettäkää se heti Hamilton Jonesille. Meillä on täällä Sir Henry Pitkin. Itse asiassa meillä ei ole mitään kiirettä. Ei mitään kiirettä. Ei ollenkaan. Täällä ylhäällä on oikeastaan aika hauskaa. Hän tahtoo puhua teidän kanssanne. Anna mikrofonin hänelle. Pelottaa. Vaikka me kyllä toimimme hänen ohjeittensa mukaan. Ei kai ole mahdollista, että me olisi ymmärretty ne väärin. Pitkin täällä. Te mämmikourat. Mätämunat, epäpätevät älykääpiöt. Ilmeisesti se on mahdollista. Päivää, Sir Henry. Hauska kuulla teidän äänenne. En voi käsittää, miten te onnistuitte ymmärtämään väärin minun yksiselitteisen sähkeeni. Minulla on kuulkaa yhtä ja toista sanottavaa teille, Hamilton Jones, kun te tulette takaisin. Mikäli te koskaan tulette sieltä takaisin. Me olemme valmiit Kyllähän te nyt toimitatte meidät alas. Aikanaan. Taivaan kiitos. Täytyy sanoa, että tämä on ollut melko... Miten niin aikanaan? Kapselin lähettäminen, se on tullut maksamaan 2 miljoonaa puntaa. Saatte ne takaisin. Ottakaa minun palkastani joka viikko 7 puntaa ja 10 penniä. Ei hyvä lämm. Majuri ja minä olemme päättäneet pelastaa sen, mikä pelastettavissa on. Te 2 saatte suorittaa suunnitellut kokeet. Mitkä kokeet? Suunnitellut. Majuri kyllä ei ollut ajatukseen kovin ihastunut, mutta minä pidin kiinni kannastani, että teillehän on annettava tilaisuus kuolla maanne puolesta. Se oli vähin, mitä saatoin tehdä. Kiitos teille, Sir Henry. Ei tarvitse siellä kiitellä. Pukekaa nyt päälle kaapissa olevat avaruuspuvut. Minä annan mikrofonin majurille. Hän kyllä selittää teille sitten ne yksityiskohdat. Älkää nyt! Kuulkaa sieltä poistuko! Olemme nyt laskeutumisalueella. Koko laivasto on valmiustilassa. Oli ystävällistä, että tulitte itse mukaan, pääministeri. Jos nyt ihan totta puhutaan ja suoraan sanoen, oli helpotus päästä pois. Ja teidän osastonne on tehnyt epäkiitollista ja kiitettävää työtä tämän avaruuslennon toteuttamiseksi. Kauniisti sanottu. Eikö ole? Mutta maasta se sienikin ponnistaa, niin kuin meillä päin sanotaan. Ai jaa. Nämä miehet teidän osastoltanne ovat tehneet hyvää työtä. Minusta tuntuu, että he ansaitsevat jonkinlaisen palkkion, ehkä oikein huomattavan kunnianosoituksen. Ette kai tarkoita... Kyllä. Yritän saada heidät levyraatiin. Se nyt on aivan liikaa. Minä olin ajatellut, että ehkä joku vihkolounaskuponkeja riittäisi jaettavaksi 2 Pekkaan. Olette kenties oikeassa. Mihin aikaan heidän muuten oli määrä laskeutua? Minä kuvittelin, että se oli kello 18. No niinhän se olikin. Näyttävät olevan myöhässä. Minulla on kuulkaa kiireitä valtion asioita hoidettavana ynnä muuta. Tänä iltana syön päivällistä kuplan näyttelijöiden kanssa. Käsittämätöntä. Niin minustakin, mutta mieheni sanoo, että se on ratkiriemukas ohjelma. Tarkoitan kapselin viivästymistä. Oh. Toivottavasti ei nyt ole sattunut mitään. Kapseli on täynnä arvokkaita laitteita. Voi herranahke, mihin ne 2 ovat sen kanssa laskeutuneet?